John C. Sitten semmonen Lidlin. Lidlin? Niin, nää on Lidlistä. Nää on se Lidlin heijastimet näihin pinnoihin. No, testataan sitten. Ja aina kun tän avaan, niin täältä tulee tällainen lippulappunen. Juu, otetaan sieltä nyt yksi. Se on siis tällainen, mikä laitetaan tuossa sujautetaan tuolla bultsissa sinne. Ja anna mullekin. Joo, älä nyt hätäile. Eikö sinne tippu johjuksi? Tää painetaan kamalaa lujaa tänne. No ei ees. Tässä pitää aika lujaa painaa. Sen pitää mennä paskaksi ja... Tää pitää oikeesti painaa aika lujaa, että se menee. Noin. Eka on siinä. Okei. 3, 4, 5, 6, Joo, eka on 7, siinä. 8, 9, 10. Ota nää nyt. Nää on sun. Okei. 11. Sitten laitetaan nää vikat. Laitetaan sitä toinen tälle puolelle. Siis sun tarvii kirjoita koko ajan. Mikä Jonne? Mitä on? Niin, kyllähän mä se aina tiesin. Muuten En mä saa puhunut itsestäni sen puhuithan. paskalla. Taas kirjoit. Tai no, Joo oikein. eikä paskakirjoisena, mutta silti. Joo. Ja menihän se siihen. Sitten kääntäis noin. Voi helvetti, se onkin kanssa. Pyöräkin kaatuu, kun on niin läsnä. No voi! Hevosen. Saako tässä menee kuukaus? Nää voi olla siistit. Nää voi olla myös niin liian siistit sillä, että kaikki tulee pölliin nää. Sillä mä aina veikkaan, kun tällaisia pitää, että kaikki tuo paskassa koulussa pölliin. Varsinkin tuo Iittalan koulu, se on ihan perseestä ja kaikki pölliä rikkoo ja imee toisten kullia ja... What the fuck? Vammailee, mutta sinne nää oli. Näyttelee toisille